Erinomaista huomenta. Mä olen Emmi Nuorgam, toimittaja ja yrittäjä ja nyt tänä vuonna juonnan näitä tasa-arvopäiviä. Tänään on myös Mind Pride-päivä, eli erittäin hyvää Mind Pridea kaikille. Me aloitetaan ohjelma siten, että Päivi Sillanaukea tulee avaamaan tilaisuuden. Tuossa nyt näkyy tuolla tauluilla sekä tasa-arvopäivien hashtag, jota toivotaan, että käytätte, kun teette julkaisuja Twitteriin tai Instagramiin tai Facebookiin. Ja sen lisäksi siinä on langattoman verkon tunnukset, eli THL Guest on se verkko, johon pystyy kirjautumaan näillä tasa-arvoa thl.fi ja 0296 tunnuksilla. Mutta sen pidemmittä puheitta, tervetuloa Päivi, sosiaali- ja terveysministeriön kansliapäällikkö. Kiitos ja hyvää huomenta kaikille. Oikein lämpimästi tervetuloa näille sosiaali- ja terveysministeriön ja THL:n järjestämille tasa-arvopäiville. On tosi arvokasta, että sukupuolten tasa-arvon ammattilaiset kokoontuvat yhdessä keskustelemaan ajankohtaisista asioista ja kehittämään omaa työtään. Kuinka moni teistä muuten on ollut ensimmäinen omaa sukupuoltaan jossain tietyssä tehtävässä? No niin, eli meillä on kokemusasiantuntijoita täällä paikan päällä. Se ei ole mitenkään itsestään selvää, että Suomessakaan kaikilla paikoilla ja kaikissa tehtävissä vielä on ollut naisia tai miehiä. Erityisen tärkeää, kun mietitään tätä nyt ihan ajankohtaisia ja tämän vuoden aikanakin varsin ajankohtaiseksi tulleita, mutta nytkin julkistettuja tutkimustuloksia, niin erityisen tärkeää on mielestäni kiinnittää huomiota valta-asemissa ja valtarakenteissa oleviin tasa-arvoa ja oikeudenmukaisuutta edistäviin asioihin. Avoimuus aukaisee silmiä. THL järjestää tasa-arvopäivät siis yhteistyössä sosiaali- ja terveysministeriön ja laajan tasa-arvotoimijoiden verkoston kanssa. Tänä vuonna tasa-arvopäivät kokoavat yhteen yli 200 sukupuolten tasa-arvon parissa työskentelevää ammattilaista ja aiheesta kiinnostunutta. Järjestöjen ja tutkijoiden tekemä työ on eriarvoisen tärkeää meille viranomaisille ja ensiarvoisen tärkeää. Yhteistyö eri toimijoiden välillä vie asioita aina paremmin eteenpäin. Kun valtakunnalliset tasa-arvopäivät järjestettiin ensimmäistä kertaa silloin vuonna 2015, hallituskausi oli juuri alkamaisillaan. Puheenvuorossa toistui huoli hallituspolitiikkaa ja tehtyjen päätösten sukupuolivaikutuksista. Vielä tuolloin puuttui myös tieto hallituksen tasa-arvo-ohjelmasta. Tämän vuoden päivillä on nyt sitten tilinpäätöksen aika. Päivän teemana osuvasti sukupuolten tasa-arvon mittaaminen ja arviointi. No, raha ja sukupuoli on yksi tämmöinen merkittävä asia, joka on ollut keskusteluissa ja puhutaan näistä valta-asemista ja valtarakenteista, niin rahaan yleensä maailmalla ja Suomessakin niin liittyy paljon sukupuolten eriarvoisuus siinä, miten rahan kanssa, mitä rahaan liittyviä päätöksiä tehdään ja miten ne sitten näyttäytyvät siellä käytännön elämässä. Tästä on meilläkin nyt sitten näyttöön perustuen olemassa tietoa, koska tänä vuonna on päättynyt tämmöinen TEAS-hanke. TEAS-hankkeet on näitä hallituksen tämmöisiä lyhyemmän aikavälin tutkimuksia, jotka auttavat sitten päätöksentekijöitä siinä omassa työssänsä ja joiden tarkoitus on nimenomaan aukaista silmiä ja olla semmoisen niin kuin lyhyemmän aikavälin päätöksenteossakin sitten apuna. Ja TEAS-hanke tasa-arvoa talousarvioon on kyllä varmasti yksi vaikuttavimmista hallituskauden tuotoksista. Hanke on myös loistava esimerkki hyvästä ministeriöiden välisestä yhteistyöstä.
Sukupuolitietoisen budjetoinnin kannalta yhteistyö valtiovarainministeriön ja hallituksen tasa-arvopolitiikkaa koordinoivan ja kehittävän sosiaali- ja terveysministeriön välillä on välttämätöntä. Hanke osoitti, että sukupuolitietoisen budjetoinnin kehittämiselle on tarvetta. Laskelmien mukaan nykyisen hallituksen talousarviolla on ollut sukupuolivaikutuksia, esimerkiksi naisten pienituloisuusaste kasvoi miesten pienituloisuusastetta enemmän ja hyötyjinä miehet olivat naisia enemmän. Suomessa on jo 10 vuotta ollut budjetin laatimismääräyksissä vaatimus siitä, että ministeriöt tekevät yhteenvetotarkastelun sukupuolivaikutuksiltaan merkittävästä talousarvioesitykseen liittyvästä toiminnasta. Vaikutuksista on jatkossa tarpeen keskustella enemmän jo valmisteluvaiheessa, jolloin linjauksia ja ratkaisuvaihtoehtoja punnitaan. Oleellista on metodien kehittäminen. Selvitys on tuottanut hyvää tietoa siitä, miten sukupuolivaikutuksia voidaan selvittää esimerkiksi mikrosimuloinnilla. Hyvää on myös se, että hankkeessa ei ole tyydytty tarkastelemaan budjetin vaikutuksia vain naisiin ja miehiin, vaan on kehitetty menetelmiä, joilla voidaan arvioida vaikutuksia erilaisiin nais- ja miesryhmiin. Hankkeessa kehitettyissä vaikutusten arviointimalleissa otetaan siis huomioon paitsi sukupuoli, myös taloudellinen ja sosiaalinen asema sekä ikä. Nyt esimerkiksi tällä hetkellä, kun istun hallituksen viime keväänä tehtäväksi antamassa työryhmässä, missä mietitään ikääntyvän väestön työllisyyden parantamista, niin on juuri tällä tavalla tarkasteltu näitä tietoja ja mietitty sitten niitä ratkaisuvaihtoehtoja. Saadut kokemukset prosesseissa ja menetelmissä olevista haasteista on hyvin tärkeitä. Tutkijoiden, tasa-arvotoimijoiden ja hallinnon välinen kehittämiskeskustelu on ollut merkittävää ja sitä pitää jatkaa tulevaisuudessakin. Hankkeessa on kehitetty askelmerkkejä ja ne antavat konkreettisen suunnan jatkotyölle. Sieltä erityisiä tällaisia kohtia ovat tilastoja ja tiedontuotannon kehittäminen sukupuolisensitiivisemmäksi ja tasa-arvo-osaamisen ja sukupuolivaikutusten arvioinnin osaamisen lisääminen. Ja lisäksi tämä sukupuolitietoinen budjetointi tulee tietystikin ottaa osaksi budjetoinnin kehittämistyötä kokonaisuutena. STM jatkaa sukupuolinäkökulman valtavirtaistamisen kehittämistä ja koordinaatiota muun muassa kouluttamalla ja koordinoimalla. Tasa-arvotiedon keskuksen kanssa yhteistyössä tarjoamme ministeriöille tietoa tasa-arvosta ja eri politiikkateemoista. Ja keräämme edelleen seurantatietoja valtavirtaistamisesta eri avainprosesseissa, niin kuin tässä budjetoinnissakin. Ja seurantatietojen avulla voimme yhdessä ministeriöiden kanssa kehittää tasa-arvotyötä valtioneuvostossa. No nyt sitten, kun katsotaan tätä tulevaa loppusyksyä ja ensi kevättä, niin meillä on nyt erityisen isot mahdollisuudet vaikuttaa siihen, mitä tulevaisuudessa tapahtuu Suomessa, Euroopassa ja maailmassa. Meillä on EU-puheenjohtajuuskausi ensi syksynä vuoden päästä, ja sitä ovat edeltäneet Suomessa eduskuntavaalit ja myös EU-tasolla parlamenttivaalit. Tulemme siis olemaan puheenjohtajia ja suunnittelemaan sitä meidän puheenjohtajatilanteessa, missä meillä ei ole vielä seuraavaa Suomen hallitusohjelmaa, eikä myöskään komission ohjelmaa tai parlamentin suunnitelmaa seuraavalle 5 vuodelle. Tämä on äärimmäisen hyvä vaihe vaikuttaa. Tässä haluaisin kehottaa teitäkin tämänkin päivän aikana miettimään sitä, millä tavalla tätä vaikuttamistyötä lähdetään nyt tekemään, koska Suomessa on oikeasti paljon osaamista niin tasa-arvoasioissa kuin monessa muussakin asiassa. Ja kaiken lisäksi tasa-arvoasiat pitäisi saada valtavirtaistamisen kautta kaikkiin niihin kysymyksiin mukaan, joista sitten sitä keskustelua tullaan käymään. Eli nyt on oikeasti todella merkittävä vaikuttamisen paikka. Meillä on isoja asiakokonaisuuksia, jotka tässä haluan vielä lopuksi ottaa esille, joissa tätä sukupuolten
tasa-arvoa pitää vielä nykyistä enemmän tuoda esille ja miettiä. Ja niitä on tietysti työelämän iso murros. Se tulee nopeammin, se on jo meillä täällä päällä ja se tulee nopeammin kuin mitä osataan ehkä ajatellakaan. Ja sen vuoksi esimerkiksi sosiaaliturvan uudistaminen on ihan välttämättömyys seuraavalla hallituskaudella. Ja nämä on asioita, jotka myös liittyy sinne EU:n puolelle, koska se talousprosessi on nyt viimeisten vuosien aikana kyllä kaikkialla Euroopassa, jos maailmassakin, niin huomattu, että sitä ei voi tarkastella vaan talouden menetelmien kautta, eikä voi tasapainottaa vaan talouden välineillä valtioiden budjettia, vaan se sosiaalinen ulottuvuus on äärimmäisen tärkeä siinä, koska siinä saattaa menettää demokratia, avoin demokratia esimerkiksi hyvinkin nopeasti. Sen takia on tärkeää, että mietitään sitä, millä tavalla se sosiaalinen ulottuvuus ja erilaiset ihmisten arjessaan kokemat asiat liittyvät niihin, joilla sitten myös sitä taloutta tasapainotetaan. EU:ssahan on keskeinen EU:n olemassaolon merkitys on nimenomaan tämä, että haetaan sitä ja oikeus EU:lla toimia nimenomaan talouden puolella. Eli työelämän murros on merkittävä. Sitten tietysti maahanmuuttoon liittyvät kysymykset, ja ne liittyvät kauppaan ja kehitystyöhön, koska kehitystyön osalta voidaan tehdä paljon asioita, esimerkiksi Afrikassa, jonka merkitys on nyt nousemassa ihan globaalistikin keskeiseksi, mutta jonka muun muassa meidän ulkoministerimme tänä vuonna suurlähettiläspäivällä nosti esiin, että meidän pitää yhä enemmän sitä miettiä. Se on Euroopan tulevaisuuden kannalta merkittävä, mutta myös meidän Suomen tulevaisuuden kannalta. Siellä on lähimpien vuosikymmenien perspektiivillä, kun katsotaan, niin maailman suurin työikäinen väestö tulemassa. Ja minkälaiset mahdollisuudet heillä on siellä Afrikassa työskennellä ja miten sitten taas tasapainotellaan sen asian kanssa, kuinka näitä työmahdollisuuksia sitten tarjotaan täällä meillä Euroopassa, niin siinä on tosi iso kysymys. Miten se vaikuttaa eri sukupuoliin, mikä mahdollisuus naisilla, tytöillä on. Ikääntyminen on merkittävä asia myös Suomessa, joka vaikuttaa. Enää ei puhuta siitä, että ihmiset jäävät eläkkeen, eli sitä tarvitsee enää keskustella sen kummemmin, koska eläkeikä on lähellä ihmisten niin kuin kuolemista. Tämäkin on aika pienen ajan aikana tapahtunut tämmöinen iso muutos. Ja siinä mielessä ikääntyvän väestön rooli yhteiskunnassa tulee muuttumaan hyvin paljon, ja erityisesti Suomessa ikääntyvä väestö on selkeästi naisvoittoista. Mitä se tarkoittaa? Minkälainen rooli ikääntyvillä ihmisillä on yhteiskunnassa? Mikä merkitys sillä on meidän talouskehitykseemme? Ilmastonmuutos on keskeinen kysymys myös. Mitä se tarkoittaa? Mitä se tarkoittaa globaalin liikkuvuuden osalta? Mitä se tarkoittaa Euroopassa? Mitä se tarkoittaa työelämässä? Minkälaisiin asioihin meidän pitää varautua toimissamme täällä? Kestävä kehitys hyvin laajasti on sateenkaari, jonka alla toivon, että asioita mietitään meillä yhä enemmän. Agenda 2030 antaa hyvän pohjan. Siinä on YK:n jäsenmaiden osalta yhteinen sopimus siitä, mitä tavoitellaan sinne 2030 mennessä. Ja se sopii hyvin esimerkiksi sosiaali- ja terveysministeriön niihin tulokulmiin ja Suomen tulokulmaan, jossa puhutaan kestävästä taloudesta ja osallisuudesta, kestävästä ympäristöön liittyvistä asioista ja sitten myös ihmisten elämän niin kuin mahdollisuuksien tasa-arvoistamisesta. Maailmanpankki viime heinäkuussa Foreign Policy-julkaisussa Maailmanpankin pääjohtaja Jim Kim julkaisi hyvin mielenkiintoisen artikkelin. Jos et ole siihen tutustuneet, niin se on lukemisen arvoinen. Se käsittelee human capital-asiaa. On erittäin merkittävää, että tämmöinen talousmahti, kun Maailmanpankki nostaa esiin sen, että he on nyt tulleet tutkimuksissaan siihen tulokseen, että kaksi merkittävintä, ja pystyvät osoittamaan se, että kaksi merkittävintä kestävään talouteen liittyvää asiaa ovat koulutus ja terveys.
Ja näiden asioiden osalta Suomellahan on niin kuin valtava hyvä kokemuspohjainen esimerkki siitä, mitä se tarkoittaa, kun järjestetään kaikille mahdollisuus koulutukseen ja terveyteen. Se rakentaa kestävää yhteiskuntaa ja se antaa yhteiskunnalle mahdollisuuden saada kaikki se osaaminen, mitä maassa on, niin käyttöön sinne siihen yhteiskunnan kehittämiseen. Meidän ei senkään vuoksi kannata jättää meidän osaamistamme ja sitä globaalia vaikuttamista käyttämättä, sillä meillä on myös niin kuin antaa näkemys siitä, miten tämä tehdään. Toimeentulo, toimintakyky ja palvelut ovat keskeinen asia meidän tulevalla hallituskaudella, ja niihin liittyy eri ministeriöiden puolella se yhteistyön tarve, mutta myös sitten meidän kansalaisyhteiskuntamme kautta se eri toimijoiden välinen yhteistyö. Kuten tuossa alussa huomattiin, niin meillä on kokemuksia myös siitä ensimmäisenä olosta erilaisissa paikoissa. Ja voisi sanoa, että myös niin kuin itse koen sen hyvin vahvasti naisena ja omaa uraani ajatelleena, ja kun tuolla maailmallakin paljon kierrän, niin haluan niin kuin pitää sen mielessäni, että minulla on hyvin vahva oma henkilökohtainen kokemus siitä, ja edustan kyllä varmaan isoa osaa suomalaisista siinä, että mitä se tarkoittaa, että minulla on ollut mahdollisuus siihen koulutuksen ja terveyteen ilman sitä, että vanhempien taloudellisella asemalla olisi siihen ollut merkitystä. Se, että tulen semmoisesta kolmen tytön perheestä, jossa ei varmastikaan olisi ollut mahdollista vanhempien kouluttaa tyttöjään, ja jos olisi ollut taloudellisesta tilanteesta kiinni, on hyvin erityinen asia, kun mietitään globaalilla tasolla tätä tilannetta. Ja me ollaan kaikki sisarukset saatu ja käyty, ja näen sen myös, että hyvin vahvasti kaikilla meillä on se halu myös ollut siihen, että halutaan olla rakentamassa tätä yhteiskuntaa eteenpäin. Yritetään vaikuttaa omalta puoleltamme siihen, että meillä on olemassa faktoja, tutkittua tietoa, osallistumista siihen, kun seuraavaa Euroopan komission ohjelmaa rakennetaan, ja siihen, kun mietitään, millä tavalla isoja kysymyksiä maailmassa ratkaistaan. Siinä tarvitaan meidän kaikkien osaamista, ja tältä osin niin kuin toivon ja odotan niitä tuloksia, mitä teidänkin tämän päivän ja näiden päivien keskustelun kautta tulee. Ei unohdeta omaa menneisyyttämme täällä Suomessa, otetaan siitä vahvuus maailman paremmaksi saamiseksi. Oikein hyviä päiviä, tasa-arvopäiviä teille. Kiitos. Erinomaista. Kiitos, Päivi. Sitten meille tulee vielä toinen avauspuheenvuoro. Tuira Santamäki-Vuori, hyvinvointiosaston johtaja täältä Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta. Tässä on varmaan myös noita... Se ei taida olla. Hetki, no nyt kuuluu, tuli pieni viive tässä. Niin, oikein hyvää huomenta kaikille, lämpimästi tervetuloa THL:ään. Mä luulen ensinkin, että tasa-arvotyöllä on erinomaisen suotuisat edellytykset Suomessa sen takia, että sukupuolten tasa-arvo on kuitenkin tunnustettu ja tunnistettu keskeiseksi yhteiskunnalliseksi arvoksi ja tavoitteeksi. Teidän kaikkien tuntema tasa-arvobarometri kuvaa sitten sitä, että millä tavalla asenteet, mielikuvat, kokemukset,
kansalaisilla tästä asiasta ovat ja miten ne ovat ajan myötä muuttuneet. Ja kyllähän me tiedämme, että sen tasa-arvon saavuttamiseen on vielä Suomessa matkaa, mutta se, mikä on erityisen suotuisaa, on kuitenkin se, että valtaosa tasa-arvobarometrinkin mukaan vastaajista ajattelee, että tasa-arvon lisääntymis on myönteinen asia sekä naisten että miesten kannalta tässä yhteiskunnassa. Hallituksen tasa-arvoselonteot eduskunnalle ovat erittäin vahvoja politiikan välineitä. Hallitus antoi eduskunnalle selonteon naisten ja miesten välisestä tasa-arvosta ensimmäisen kerran vuonna 2010 ja linjasi siinä näkemyksensä tulevaisuuden tasa-arvotyöstä. Sen jälkeen sitten hallituksen tasa-arvo-ohjelmat ovat olleet välineitä sen selonteon toimeenpanossa eri politiikka-alueilla. Ja niin kuin te erinomaisen hyvin tiedätte, näitä politiikka-alueitahan on erittäin paljon. Työelämä on ilman muuta yksi itsestäänselvä, mutta sen ohella työn ja perheen yhteensovittaminen ja vanhemmuuden tukeminen, koulutus ja liikunta, naisiin kohdistuvan väkivallan ja lähisuhdeväkivallan vähentäminen, miesten terveyden hyvinvoinnin parantaminen sekä sitten yhteiskunnalliset ja hallinnolliset uudistukset. Ja samalla kun hallitus antoi eduskunnalle tämän ensimmäisen selontekonsa, eduskunta edellytti, että seuraava tasa-arvopoliittinen selonteko eduskunnalle annetaan vuoden 2021 loppuun mennessä. No, me täällä Terveyden hyvinvoinnin laitoksella tietysti tuemme asiantuntija- ja tutkimusorganisaationa tasa-arvotyötä ja tasa-arvokehityksen seurantaa hyvin monilla tavalla. Onhan koko laitoksen visiommekin se, että meillä olisi Suomessa hyvä ja terve elämä sosiaalisesti oikeudenmukaisessa ja kestävässä yhteiskunnassa. THL:ssä toimiva tasa-arvotiedon keskus, joka näiden päivien oikea työrukkainen on ollut, niin on koordinoinut tämän uusimman vuoden 2017 tasa-arvobarometrin uudistamista ja kehittämistä. Ja tämä meille uskottu tehtävä, niin olemme tietysti sen mielellämme ottaneet vastaan, ja sitä on hieman resurssoitukin, ja uskon, että se on tuottanut kyllä hyviä tuloksia. Ja tänä syksynä tämä työ jatkuu, tasa-arvobarometriin perustuvia julkaisuja, artikkelijulkaisuja toimitetaan täällä, ja sitten laajemmin THL osallistuu myöskin seurantaindikaattoreiden kehittämiseen tasa-arvopolitiikan ja tasa-arvon tilan seuraamiseksi. No, on selvää, että THL:n tavoitteena on edistää sukupuolten tasa-arvoa ja ihmisten yhdenvertaisuutta kaikessa toiminnassa ja suunnitelmallisesti. THL on asiantuntija- ja tutkimuslaitos, meillä on ohjaustehtäviä, meillä on selvitystyötä, meillä on tietotuotantoa, raportointia. Kaikessa tässä toiminnassa me haluamme suunnitelmallisesti edistää tasa-arvoa ja yhdenvertaisuutta. Tämä näkyy myös THL:n uudessa sosiaali- ja terveydenhuollon arviointitehtävässä ja sen toteutuksessa, sillä yhdenvertaisuus on yksi tämän arvioinnin ulottuvuus. Ja jatkossa tietysti pyrimme siihen, että tätä yhdenvertaisuuden näkökulmaa kyetään tässä arvioinnissa vielä syvällisemmin ottamaan huomioon. Ja toivottavasti sanastokeskus TSK on terminologien kanssa tehty pohjatyö tästä yhdenvertaisuus sote-palveluissa sanaston kehittämisessä antaa sitten vähän selkeyttä myöskin tälle jatkotyölle. 90-luvun puolivälin jälkeen Suomi on menestynyt erittäin hyvin monissa kansainvälisissä vertailussa koskien niin kilpailukykyä, innovaatiokykyä, osaamista taikka työelämää. Ja kansallisen työelämä 2020 -hankkeen visiona on, että Suomessa on vuonna 2020 Euroopan paras työelämä. Ja uskon, että pitkäjänteinen ohjelmatyö on kyllä tehnyt näkyväksi näitä Suomen työelämän hyviä käytäntöjä myöskin laajemmalti. Ja tämän positiivisen
maineen ympärille pyritään kehittämään sellaista työelämäbrändiä, joka tuottaisi sitten tai tukisi tavoitteita hyvin monella yhteiskuntapolitiikan alalla, on ne sitten liittyvät talouskasvuun tai kansainväliseen yhteistyöhön, taikkapa siihen, että ehkä joskus Suomi voisi olla esimerkki ja innoittaja myöskin muille maille työelämän kehittämisessä. Minä uskon siihen, että ilmiöiden näkyväksi tekeminen on erinomainen ponnin osuvien kysymysten asettamiselle ja niiden pohjalta myöskin ratkaisujen esittämiselle. Ja sen takia me teemme paljon sitä työtä, jolla kehitystä seurataan. Ja totta kai se aikaisemmin mainittu tasa-arvobarometri on yksi näistä näkyväksi tekevistä asioista. Tottahan työelämän tasa-arvo on vain yksi, mutta itse asiassa varsin tärkeä osa-alue tässä tasa-arvon edistämisessä. Eteneminen sen työelämän tasa-arvo joillakin osa-alueilla, esimerkiksi palkkatasa-arvossa, on tietysti ollut verkkaista. Se on ollut odotettua hitaampaa ja paljon tavoiteltua hitaampaa. Olisiko kuitenkin enteellistä, että eri maissa, esimerkiksi Islannissa, on otettu käyttöön uusia välineitä palkkatasa-arvon saavuttamiseksi, ja Isossa-Britanniassa vastikään tutkimusnäyttöä kokoavassa What Works-verkostossa on julkaistu tuloksia erilaisten toimintamallien tuloksellisuudesta tutkimuksellisen näytön perusteella. Hyvät kuulijat, mä luulen, että jokainen meistä haluaa tulla arvostavasti kohdelluksi ja kohdatuksi, ja kokemus tasa-arvoisesta ja ihmisten yhdenvertaisesta kohtelusta ilmentää työelämän laatua ja tuottaa organisaatioille maine- ja kilpailuetua. Mutta mikä parasta, ehkä kaikkinainen moninaisuus organisaatioissa toimivien ihmisten taustan, kokemusmaailman ja osaamisen suhteen. Ja tämän moninaisuuden taitava hyödyntäminen voisivat olla työyhteisössä myöskin tuloksellisuuden ja innovatiivisuuden varsinaisia virtalähteitä. Ja niistähän meillä on pulaa. Kestävää hyvinvointia tuottavista ideoista. Niistä on pulaa niin meillä, meihin verrannollisissa maissa, kuin vaikkapa kehittyvissä maissa, kuten jykevästi taloustieteen Nobelin muistopalkinnon saaja tänä vuonna saanut professori Paul Romer on painottanut. Ja näillä ajatuksilla, hyvät kuulijat, mä haluan toivottaa meille kaikille oikein innostavia ja innovatiivisuuteenkin herätteleviä tasa-arvopäiviä. Kiitos. Kiitos, Tuire.